Näin saadaan seuraavaksi haastatteluun sitten Kamppareiden naisten jääpallovalmentaja Topi Rytkönen. Morjesta, Topi. Morjesta. Ollaan täällä Kemiissä. Täällä on menossa naisten jääpallo SM-osaturnaus. Sä oot Kamppareiden valmentajana täällä. Miten on turnaus lähtenyt liikkeelle? Hyvin lähti liikkeelle tuossa aika haastavissa olosuhteissa. Lunta ja tuisketta, mutta 5-1 voitto sieltä saatiin. Meillä yhdellä vaihtarilla lähdettiin liikenteeseen tähän turnaukseen ja toivotaan, että loputkin pelit menee tiukaksi ja jännäksi. Kyllä. Sä oot Topi sitten lisäksi Kamppareiden naisten valmentajan lisäksi, niin sä oot naisten maajoukkueen päävalmentaja, oliko näin? Kyllä. Mitä kuuluu tällä hetkellä jääpallo naisten maajoukkueelle? Hyvä, kuuluu. Kahden viikon päästä leiriydytään Helsinkiin, ollaan siinä pari päivää ja lennetään Norjaan MM-kisoihin. Eli nyt on Norjassa sitten naisten MM-kisat ihan pari viikon päästä? Kyllä. Joo, joko joukkue on tuonne nimetty? Joukkue on nimetty. Kisajoukkue, kyllä. Minkälaiset on tavoitteet teillä, kun lähdetään tuonne kisoihin? No ehdottomasti siis ihan sitä kautta, että lähdetään voittamaan joka matsia. Ja sitä kautta lähdetään hakemaan sitä mitallia. Kyllä. Onko se Topi kauan ollut naisten maajoukkueen päävalmentajana? Tämä nyt on toinen vuosi, että kahden vuoden välein kisat, eli ensimmäiset kisat minullekin tässä sitten. Joo, ja sulla itsellä on jääpallotausta, pelaajatausta, tuossa käytiin jo ennen haastattelua vähän läpi, että olet pelannut aina A-junnuihin asti ja sitten Suomi-sarja, oliko näin? Joo, kyllä, ihan polvekorkuisesta kaikki junioriluokat läpi ja nyt Suomi-sarja on sen, mitä pystyy. Kyllä, ja Norjaa MM-kisoihin, ensikertalaisena olet valmentajana sinne, jos olet pari vuotta sitten, kun aloitit. Joo, kyllä. Minkälaista on tavallaan tuo jääpallo, se on kumminkin, voiko sanoa, että se ei ihan ammattilaisurheilua ole varmaankaan. Joo, ei se kyllä Suomessa vielä ihan ammattilaisuudesta puhuta, että enemmänkin puoliammattilaista. Et sitten kun mennään tuonne Ruotsiin ja Venäjälle, varsinkin miesten puolella, niin on jo ammattimaista ja maksetaan ihan kohtuudellakin siitä. Kyllä. Vielä Suomessa ei sillä tasolla ole. Niin ja varsinkin varmaan tuossa naisilla, niin siinä on varmaan opiskelijoita ja töissä käyviä, niin tuo omat haasteensa tuohon teidän reenaamiseen ja muu. Kyllä tuo, että meillä on porukkaa Rovaniemeltä, Helsingistä, Porvoosta ja Mikkelistä sitten tietysti, että ydinporukka treenaa hyvin Mikkelissä ja sitten aina vahvistukset tulee tuolta muualta. Eli tässä Kamppareiden joukkueessa? Kyllä, kyllä. Niin just, eli Kamppareiden joukkueessakin niin on pelaajia monella eri paikkakunnalla. Kyllä, kyllä. Joo. Ja Mikkeli on sitten teillä se pääpaikka. Kyllä. Joo, aivan. Miten muuten tämä naisten SM-sarja? Tämä on ilmeisesti koostuu sillä, että tässä on niin kuin vain näitä osaturnauksia. Joo, turnausmuotoisena pelataan 4 joukkuetta vaan sarjassa. Että suoraan sanottuna aika lapsen kengissä tällä hetkellä mennään. Harrastajia tarvitaan ehdottomasti lisää, joukkueita tarvitaan lisää. Ja omasta mielestäni olisi hyvä pelata täysimittaisia otteluita 90 minuuttia ja sarjamuotoisena. Kyllä, ja tämä on hyvä mainos tässä, että ainakin tuossa vastuksen joukkueessa, niin siellä pari tyttöä ainakin on jääkiekon puolelta. Oli minullekin entuudestaan tuttu, kun kannan noita jääkiekko-otteluita, juniorijääkiekkoa kuvaa ja selostelee, niin hyvä viesti myös sinne, että varmasti on hyvä laji jääkiekon ohella lisäksi jääpalloa. Aivan loistava, iso kenttä, paljon tilaa luistella. Luistelu kehittyy aivan varmasti näissä jääpallotreeneissä ja peleissä. Kyllä, eli tätä jos katselee jotkut nuoret jääkiekkoilijat, niin aivan hyvin pystyy lisäksi käymään jääpallotreeneissä. Aivan loistavasti. Kaikki mukavaa, ketä ikinä saadaan ympäri Suomea. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon tästä haastattelusta, Topi Rytkönen. Ja toivotaan totta kai menestystä naisten maajoukkueelle sinne Norjan MM-kisoihin ja teille Kamppareille tähän turnaukseen. Kiitoksia. Joo, kiitos.